No, mites täällä sunnuntai lähtenyt käyntiin? Tässä tämä. Eilisiä ylivuotoja. Niin. Se on kuitenkin ihan ajokunnossa. Joo, kävin mä sille niin. Koittaa vähän. Vielä pestän vähän pakoputkilla öljyä. Niin. Kyllä. No, se oli. Eiköhän sitä näin sitten jo vähän irtua tänne jotain lohtua eilisen taas. No, toivottavasti saattaa tämä vehkeä. Niin. Hyvä nousuhan se oli eilen. Tämä. Joo, oliko mä eka kierroksen jälkeen, kun ruudussa 22, niin kuuentena taisi olla eka kierroksen jälkeen. Niin joo. Mutta tota niin. Sitten se hävisi. Tota niin, ei ollut kolmukkaisena vaihteessa. Lukenut 104 suoralla, niin se oli vähän hankala. No, tänään otetaan sitten mitä on saatavissa. Niin. Täytyy tehdä se mitä tehtävissä on. Niin. Näin se on. Hyvä lähtöpaikka on kuitenkin tälle päivälle. No joo, pääsee kakkosuudusta lähteä. Niin. Kyllä. Tai kuitenkin ihan hyvä ajaa sillä kolmosvaihteellakin ajettua. Niin, näinpä. Joo. Ihan. Thank you.
Thank you.
No, mitä sieltä? Se tuli ykkös paikka sitten. Joo. Niin. Vastoin kaikkia odotuksia. Niin joo, sellaan. Ei kyllä ollut mitään luottoa tuohon vehkeeseen, kun niin. Lähti radalle, että joo. Tota, niin, mitä tulee. Lopussa oli kolmas ja nelos vaihe vielä vaihteessa. Ah, joo. Varmaan 4 kertaa ajoi silleen, että joku kolmonen ja nelonen. Niin. Oli sen verran hyvä kaula siinä. Joo, sit mä nostin jo heti tuossa vähän maalihivan jälkeen aina tuohon jarrupaikkaan, että se sai rullata. Muutenhan se menee ihan hienosti se kolmas ja nelosin kanssa. Mm-hmm. Kakkosta sai käyttää muutamassa kohtaa, nyt menee kolmoselle. Mm-hmm. Joo, hyvä, hyvä. No niin. Joo, mitäs täällä? Ei mitään. Autotesti ja nyt pitää vähän leveät ja rikkaat. 205 on vähän liian kapea tuota painavalle autolle, että lähtee niin ylipyörän. No joo. Se on yleisöystävällinen. Niin, toivottavasti tuli hyviä kuvia. Niin. Tornille tuli kerran ihan sivulasin, kun sain katsoa. Niin. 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 Näin. Se ei mennyt rallikrossin puolelle kuitenkaan. Hyvä oli kuitenkin, että kerran täällä kun tuota. Maaliin päin, tuolla kalistolla täällä vielä päästä kentämään. Niin joo. Kyllä, se ainakin tuntuu ihan hyvältä. Joo, ei kyllä siinä vetoja koneen purkaseissa on. Tuo vaan se rengas, että vaan kokeilin sitä leveämpää. Niin. Mutta sitten taas ei ollut tavakseen, niin vähän ajankoiramainen. Kyllä se heti huomasi, kun se 2-2-5, että sai avata kalastus paljon aikaa.